Morjesta YouTube. Tänään esitellään mun kaikki lentokoneen pienoismallit. Näitä on siis 10. Ja eiköhän mennä videon pari. Tässä on Skylinkin DC-10. Ostettu viime kuussa Stockmannilta Vantaalta. No siinä on vähän jälki tuolla nokan alla, kun tää kerran putos multa. Mut siis vaan muutama viikon vanha. Älkää ihmettelkö mun ääntä, mä oon vähän kipeä. Mut nyt ei tippunut video pari ja puole, 2,5 kuukautta. Mulla on välissä vaihtunut kännykkä. Mietin, että lopetanko tubettamisen vai en. No, en mä sitä aikonutkaan lopettaa. Kun tilaajia on tullut muutama lisää. Että mua siis edelleen seurataan. Ja käykää tsekkaa mun IG-tili osku9. Mä laitan sinne muutama julkaisun viikossa. Ja jos tippuu video YouTubeen, mä saatan ilmoittaa sinne IG-seenkin. Käykää tosiaan tsekkaa se. Ja mä saan kai TikTok-tiliin uudestaan, kato kun mun tunnukset hävis, kun musiikan lopettiin. No, lopetetaan nää pölinät. Siinä on Check Elance MD80, ostettu Tapanin päivänä Kiuruveden Tokmannilta. Ihan hyvässä kunnossa, ei oo hajonnut missään. Lufthansa 747, ostettu Kiuruveden Tokmannilta Tapanin päivänä viime vuonna. British Airwaysin Concorde, mun nimipäivälahja. Eli siis eka joulukuuta ostettu. Tässä on mun joululahja, Uzbekistan Airwaysin Tupolev TU-154. No, tossa ei välttämättä näy, mutta siis kun siinä on 3 laskutelinetta tossa siivissä, niin toiset puolet on irronnut 1 laskuteline. Sitten tässä on ATR-72 Finnairin joululahja, eli tullut 24. joulukuuta. Tässä on mun eka pienosmalli ja ehdottomasti yksi hienoimmista ja tärkeimmistä. No, näitte sen mun heinäkuun videolla tän. Eli American Airlines 7878, siis Boeing. Ja ostettu 15. heinäkuuta, mun syntymäpäivänä. Finnairin Airbus A350, ostettu 26. heinäkuuta, minkä mä näytin siellä esittelyvideolla heinäkuussa, noin 1,5 vuotta sitten. Siinä näkyy se. Ja sitten tää Emiratesin A380, ostettu 26. heinäkuuta Amerikasta, tuotu mulle siis siinä päivänä. Ja Swiss Airlinesin DC-10, ostettu 26. päivä joulukuuta, eli tapanipäivänä viime vuonna. Mut kiitos, että katsoit, ja muista painaa peukku. Näyttää sen videossa, joka pitäisi tulla pian. Moro!